Jackson, René Fasel. Hyvät jääkiekon ystävät. Hyvä Suomi! Nyt poika saunuu. Katkaisemaan, vieläkö tässä maali värkättäisiin. Hyvä jättö sinne takamiehen paikalle. Ja Niskala täräyttää yläkulmaan. Ja näin peli on Suomelle 1-0. Ja Anne Niskala loistava kuti. Ja siellä ränni värähtää. Ja sitten värähtää ensimmäistä kertaa myöskin Itali Kovalin takana. 42 sekuntia on erää jäljellä. Ja Suomi 1-0 johtoon. Janne Niskala maalin tekijänä. Niskala, joka tänään pelaa sadannetta maaotteluaan. 19-19 peliaikaa käytetty. Siinä jälleen erittäin hyvä hyökkäyspään karvaus Granlund. Ja katsokaa, mikä syöttö tulee Mikko Koivulta. Ja sitten Mika on laukaus. Ja maski on maalin edessä hyvä. Ja Janne Niskala nakuttaa maajoukkueensa 16 täysosuman.